Tervetuloa! Tää on Kristian Alangon maila käyristyskurssi. Tästä lähtee kohta. Kysy vielä joku päivä onnistuu. Mä kuvaan tästä tätä kaunista maasta sinä aikana. Tuolla on tehty monet temput tuolla saatana hikisessä kopissa. Joo. Nonni. Kos onnistuu? Niin. Nyt taitaa onnistua jo. No niin, nyt kyllä maila käyristä. Tällaista mailaa käyristetään. Niinku näin. Maailmasta kätevä ja yleispätevä ja käteen vetäväkin. Tää on kyllä hyvä juttu. Tää on mun mielestä niin vitun kova. No niin. Hieno homma. Annas nyt. Tänne. Nyt käyristetään. Käyristäis vähän sitä. Käyristäpä kuule, mä en pysty oikein. Nyt. Perkele. Katso! Perhana! Sitä. Siinä on oikein kunnon käyrä. Jumalauta! Ihana. Kattokaa. Siinä! Eli täällä Kristian Alango. Mailan käyristyskurssi. Terve!